Kello on 14.06 ja jahtikortti lähtee liikkeelle. Ensimmäisenä heittovuorossa tuloksella -5, Frisbee Golf Club Hyrylää edustava Matias Kalaoja. Toisena heittovuorossa tuloksella -5, Lord of Disc Golfia edustava Nikola Arkko. Kolmantena heittovuorossa tuloksella -4, Innova, kiekkokinniä ja nousten frisbeegolfia edustava Rasmus Saukkoriipi. Ja neljäntenä heittovuorossa tuloksella -4, Prodigy Discia ja Oulun Frisbee-seuraa edustava Christian Kuoksa. Thank you.
homma täällä. On! Se on vähän tuuri, mutta se ei näy. Mihin se mun tuli? Tää on se mun tuli. Tuolla joo. Tuolla. Okei. Okay. Tää
hetki play. Kehno väli. Hieno. Tää on vaikein näin. Tää on vaikein. Mm.
Hyvä. Hyvä Nikola. Hirveen matala. Tulaan.
saa. Niin.